Atria-konsernin liikevaihto kasvoi edelleen kolmannen kvartaalin aikana ja se on ollut kasvussa koko vuoden. Mistä tämä kasvu johtuu? Kyllä yrityskaupoilla on iso merkitys kasvussa, eli Lagerbergsin osto Ruotsista, niin tuo liikevaihtoa jo nyt kesäjaksolle, mutta kyllä siellä sitten on tuoteryhmiä, joissa on kasvua kaikilla liiketoiminta-alueilla, niin siellä on myös hyviä kehityksiä joissakin tuoteryhmissä, ei toki kaikissa. Sipylä on muun muassa Venäjällä kehittynyt hyvin, että siitä löytyy semmoisia helmiä siinä meidän tuoteportfoliossa. Suomessa on hyvää kehitystä joissakin valmisruoaryhmissä ja niin edespäin. Liikevoitto on painunut edellisvuodesta. Mitkä asiat siihen on vaikuttanut? No kyllä tärkein tekijä on armoton hintakilpailu. Meillä on keskihinnat on painunut edellisvuodesta ja nyt toki tällä hetkellä näyttää siltä, että tämä pohja on saavutettu, mutta kyllä tiukkaa on ollut ja sitten joitakin ylösajokustannuksia leikkaamassa ja näihin yrityskauppoihin liittyviä käynnistyskuluja, sen tyyppistä kulurasitetta meillä on ollut, mutta yleisesti ottaen niin tämmöinen sen arkisen vakiintuneen tekemisen kustannustehokkuus on ihan kohdalla. Atria uutisoi muutama viikko sitten vientitoiminnan käynnistymistä Kiinaan. Minkälaiset odotukset Atrialla on Kiinan markkinoiden avautumisesta? Odotukset on paljon työtä. Että me on nyt yksi portti päästy tässä läpi ja nyt alkaa rankka työ, joka koskettaa kaikkia meitä. Tämä on pitkässä aikajaksossa niin on selvää, että yritys, joka ei toimi tuolla kasvavilla kaukoidän markkinoilla, niin kyllä niin kuin tulevaisuus on paljon vaativampi kuin mitä me uskotaankaan. Että siinä mielessä niin meillä on ainutlaatuisen hieno tilanne, että päästään sinne Kiinaan nyt.